Mutta toisaalta eikö jokaisessa häissä pidä olla joku sellainen, tiettäkö, saatanallinen projekti? Moikka, mä oon Bibabookin Laura. Nyt on tiistai, kello on vähän yli 12 ja mä vietän tässä ruokatuntia meidän kesäkodin pihalla. Ollaan tosiaan etätöissä tää viikko, tai osa tästä viikosta täällä meidän kesäkodissa, aina kun palataan Helsinkiin, ja mä ajattelin kuvata tästä nyt tällaisen parin päivän lukuvlogin. Vaikka musta tuntuu, että mulla ei ole aikaa lukea, mulla ei ole aikaa mihinkään, 8 tunnin työpäivä vie ihan liikaa aikaa päivästä. Ja mä haluaisin vaan lukea ja maalata ja suppailla ja ties kaikkea mitä. Nyt mulla on luvussa tällainen esseekokoelma, 13 katseluasentoa. Tää on tänne kevään uutuuksia. Tässä puhutaan televisiosta. Mä oon nyt lukenut 3 näistä esseistä. En ole vielä ihan hirveän vakuuttunut. Vai 2? No kuitenkin muutama vasta. Mä haluin sen television lapset. Tosiaan tuossa viime vuonna, kohan se oli, ja mä tykkäsin siitä tosi paljon. Nyt tässä on puhuttu ehkä tolletteesta niin kuin parin muodostuksesta, parisuhteen muodostumisesta tosi TV:ssä. Ja se ei ole jotenkin nyt ihan niin kuin kolahtanut muhun nämä esseet, mutta tosiaan kun on 13 kirjoittajaa, niin on 13 eri tyyliä. Varmasti tulee enemmän muakin puhuttelevia esseitä. Mutta mä jatkan nyt tätä vielä hetken ennen kuin palaan tuonne sisälle tekemään töitä. Katsotaan, millaiset päivät näistä saadaan. Ihan sitten tiedoksi, että jos teidän pihamaalle tulee joutsenia, niin se ei ole kivaa. Niistä lähtee ihan hirveästi kakkaa. Siis ihan hirveästi. Siis tällaisia. Ihan joka paikassa. Jumalauta joutsenet. Siellä ne menee niin viattomina. Onks niitä 5 poikasta taitaa olla? Kyllähän ihan kivalta näyttää tollain kaukaa, mutta ants olla, kun ne tulee omalle pihalle. Joo. Siis nämä päivät menee ihan uskomattoman nopeasti täällä. Pidettiin äsken aamiporukan kanssa videopalaveri tulevista kuvioista. Ja mulla on tämä suururakka, eli raparperien pilkkominen, koska päätin haluta tehdä meidän häihin raparperisimaa tai mehua tai jotain raparperijuomaa, ja sitä tarvii siis aivan sairaan paljon. En todellakaan sano tarpeeksi nyt tänään pilkottua, mutta kello on sauna-aika, ja sitten mä tuun sieltä, mä pilkon noin loppuun, ja sitten ehkä mä ehdin lukea vähän sen. Siis tää on ihan sairasta. Siis ei mulla aikaa tehdä 8 tuntia päivässä töitä, kun olisi kaikkea muuta ihanaa täällä ulkona, mitä pitäisi tehdä. Ja sit kun pitäis nukkuukin kans vähän, kun tää ei oo sellainen valvomislukuvlogi tällä kertaa. Thank you.
On kuulkaa lämmin päivä. Siis varjossakin oli 30 astetta tai yli. Mutta sit taas toisaalta toi aurinko ei tunnu silleen paahtavalta. Et nyt esimerkiksi tässä istuessa, ja kun äsken tuossa söin, niin ei tullut sellainen tuskan hiki, vaan itse asiassa on aika niinku mukava olla tässä. Tuolla sisällä on sen sijaan vähän sellainen jotenkin ummehtunut ilma, tai tuntuu, että se just toi kivitalo pysyy aika pitkään kyllä viileänäkin, mutta nyt tuntuu, että se alkaa vähän lämmetä, joten yritetään vähän tuonne saada läpivetoa. Mutta ei pitänyt tulla keskustelemaan säästä, vaikka se onkin kiinnostavaa, vaan kirjasta. Sain taas yhden esseen luettua tästä eteenpäin tätä kirjaa. Täytyy sanoa, että tällä hetkellä tämä on ollut mulle sellainen 3 tähden kirja. Tässä on tosi paljon nyt puhuttu näistä, siis lähinnä tosi TV-ohjelmista ja tosi paljon varsinkin sit se on ollut teistä niinku temppareista ja Are You The One vai mikä sen nimi nyt olikaan. On ollut niinku tosi kiinnostavia niinku yksittäisiä pointteja, esimerkiksi se, että kuinka vähän niinku sateenkaari ja queer-tyyppistä kuvastoa on valtavirtaohjelmissa, että oikeastaan ainoat on toi Sillä silmällä ja sitten se mikä se on se drag-kilpailu. Ja ne on molemmat ehkä sit vähän sellaisia stereotypisoivia, että ei niissäkään se kuvasto ole tavallaan kauhean laajaa, vaikka siinä sitä niin kun sateenkaari- ja queer-juttua onkin mukana. Mutta siis ihan yksittäisiä kiinnostavia huomioita on, mutta ei mitään niin kun kauhean tiettäkö maailmaa mullistavaa. Ehkä nämä teemat eivät ole sellaisia, mitkä puhuttelee mua. Ehkä tässä säässä tekisi mieli lukea vähän jotain erilaista. Mutta mä kaipaisin jotenkin sellaista niin kun, tavallaan niin kun yhteen aiheeseen tiiviimmin porautumista. Esimerkiksi siinä televisiolapsissa mä rakastin sitä sitä esseetä, missä analysoitiin selviytyjiä ja siitä, että millainen sen konsepti piti alun perin olla ja miten se lähti kehittymään, kun ne ihmiset tuli mukaan siihen konseptiin. Tietenkin mä oon myös kattonut selviytyjiä tosi paljon lapsena, että ehkä sit mä halusin myös jotenkin kuulla sellaisista ohjelmista, joita mä itse katon. Esimerkiksi Sohvikset mainittiin tuossa, siitä oli tietty ihan kiva lukevaksi, oli sellainen lyhyt maininta vaan lähinnä siitä, että onko Sohvikset sellainen, että kun lineaarinen televisio on kuolemassa, niin toi on vähän niin kuin se sellainen viimeinen, tiettikö, muistomerkki sitten sille. No anyways, täällä on siis ihan sika tai paarmoja ja kärpäsiä, vähän ärsyttävää. Mut joo, nyt mulla alkaa ruokatauko loppua, joten mä joudun menemään nyt tuonne sisälle, mutta ajattelin pitää tänään vähän lyhyemmän päivän. Meillä on suunnitelmista lähteä uimaan, vähän pidempi lenkki. Ja niitä raparperejä pitäisi vielä pilkkoa. Oikeesti siis ihan idioottimainen urakka. Vähän nyt niinku vihaan itseäni sen takia. Työpäivä on taputeltu ja tultiin nyt tänne rantaan. Ja ajatuksena tosiaan tehdä jotain sellaista, mitä mä en ole koskaan aikaisemmin elämässäni tehnyt, mutta mitä mä tiedän, että täällä meidän kesäpaikassa on harrastettu aikaisemmin. Eli lähdetään uimaan tonne joko tolle saarelle tai tolle. Kierretään se saari ja tullaan takaisin. Tosin siis turvallisuussyistä molemmat ei ui, minä uin ja siinä on sitten turvahenkilö vieressä suppilaudan ja kelluntaliivien kanssa. Että jos sattuu jotain, niin voi sitten mut siitä pelastaa roikkumaan siihen suppilautaan. Mä ajattelin, että suppilauta on kuitenkin ehkä vähän helpompi kuin toi soutuvene. Kun se soutuvene, niin sillä voi ajaa vahingossa yli ja kolauttaa toisen tajuttomaksi sillä airolla. Mutta onpa hauskaa päästä uimaan matkaa. En oo päässyt pitkään aikaan, kun on ollut noi uimahallit kiinni. Toki tää on vähän eri asia, mutta mä oon tosi innoissani tästä. Päästiin rantaan eikä jouduttu edes merihätään tai järvihätään. Varmaan sellainen pikkasen vajaa kilometri tuli uitua. Vähän veikkaisin, kun nyt tuota aikaa laskeskelin. Puolisen tuntia meni, tai itse asiassa aika tarkkaan puoli tuntia. Olipa tosi kivaa. Ai että. Siis toi vesi on ihan törkeä lämmin. Se oli siis tuolla syvälläkin ihan yhtä lämmin kuin tässä rannassa. Eli siis yli 25 asteista. Raparperi savotta jatkuu, mutta mä ajattelin, että mä haluaisin tulla sanomaan teille pari sanaa tällaisesta äänikirjasta, jota kuuntelen tällä hetkellä.
Se on Henriikka Rönkkösen Mää matka ja muita sinkkuelämään. Apua, nyt mä en näe sitä loppua tästä. Ja muita sinkkuelämän ihmeitä. Mä oon lukenut nämä aikaisemmatkin kirjat ensimmäisen printtinä. Toisen mä ehkä kuuntelin äänikirjana, mä en nyt enää ihan varma. Mutta tietenkin niiden lukemisten välillä on tosi paljon aikaa. Mä muistan, että mä pidin aika paljon siitä mielikuvituspoikaystävästä. Siinä oli mun mielestä sellaisia hauskoja ja osuvia huomioita. Se oli mun mielestä loistava kevyt viihdekirja. Sitten mulla on sellainen muistikuva, että se toinen kirja, mikä se nyt sitten oli, Bikinirajatapaus, niin siinä oli mun makuun aivan liikaa sellaista pissakakkahuumoria. Siis mä oon varmaan lapsena tykännyt pissakakkahuumorista, mutta musta on tullut niin kuivakkaa, että mä en ihan hirveästi sellaisesta pidä. Olen pahoillani siitä. Joten se ei oikein niin kuin uponnut muuhun. Ja nyt musta tuntuu, että tää Määmatka, vaikka täällä on tosi hyvä nimi, niin musta tuntuu, että tää ei oikein tarjoa niin kuin mitään uutta. Mä oon ilmeisesti niin kuin jonkun verran ainakin omakohtaisia kokemuksia tällaisen aikuisen naisen seikkailusta treffimaailmassa Tinderin parissa. Tässä kirjassa on tosi paljon sellaisia niin kuin ehkä aika toksisiakin parisuhteita, tai ei edes parisuhteita, vaan siis sellaista tapailua. Mutta mä en oikein niin kuin saa tästä mitään irti. Mun mielestä, niin kuin, mulla on vaan sellainen fiilis, että mä tekisin vähän mieli niin kuin ravistella vähän tätä päähenkilöä ja sitten halata päälle. Että kuulostaa niin kuin tosi tyhmiltä äijiltä. Mä oon pahalani, että sä oot tavannut tollasia. Mutta että mä en nyt myöskään niin kuin jaksa kuunnella. Ja mä oon myös paljon miettinyt sitä, että kuinka paljon se vaikuttaa sitten se jotenkin se ajankohta, kun mä kuuntelen tätä. Muistaakseni mä olin sinkku silloin, kun mä kuuntelin sen ensimmäisen kirjan, joten mulla oli tietenkin paljon sellaista samaistumispintaa. Että ehkä nyt, kun mä oon parisuhteessa, niin voiko sitten olla. Mutta en mä usko. Siis kyllähän mä luen paljon kirjoja, jotka käsittelee tosi erilaisia elämäntilanteita kuin missä mä itse oon just sillä hetkellä. Mutta jotenkin musta tuntuu, että tää kirja nyt ei ole ihan mun juttu. Mä en tiedä, olisiko tää ollut mun juttu silloin, kun mä olin sinkku. Tuskinpä vaan. Mulla on vähän sellainen fiilis, että tää aihe oli nyt kaluttu läpi jo niissä kahdessa ensimmäisessä kirjassa. Itse asiassa ehkä ensimmäisessä kirjassa. Mutta kevyt viihdekirja. Ehkä joku tykkää. Mä oon siis kuunnut tätä monta viikkoa. Mulla on siis aivan todella huono äänikirjapuukia tällä hetkellä. Ja itse asiassa mähän siis keskeytin YouTube-videoiden katselemiseen tätä videota kuvatakseni. Joten en siis edistänyt yhtään tätä kuuntelua tässäkään. Siis edelleenkin. Mä mietin, että ehkä mä en sittenkään halua tarjota niinku raparperimehua. Ehkä mä voisin tarjota niinku shotteja. Kun sit sitä tarvitsisi tosi paljon vähemmän, jos olisi vaan sattu, että shottelasin. Mutta toisaalta, eikö jokaisissa häissä pitää olla joku sellainen, tiettäkö, saatanallinen projekti. Enkä mä oo siis, tää on itse asiassa nyt ihan hallinnassa, ettei mua siis sinänsä viltaa, että tätä nyt tältä niinku 7 viikkoa tehty. Mutta ehkä tää raparperien pilkkominen on nyt niinku mun se, kun jotkut morsiamet sit askartelee jotain hääkortteja ja liimaa niitä yöt läpeensä kasaa. Koska sitä mä en kyllä todellakaan aio tehdä. Siis ei juman kautta. Sain ton pilkkomisurakan valmiiksi ainakin tältä erää. Ja jäin sitten odottelemaan, että kun tuolta kohta pitäisi tulla grilliruokaa tuolta alapihalta. Ja sitten löydän itteni siis selaamassa Instagramia. Siis niitä storeja kattelin taas. Ja sitten mä oon vaan silleen, että miksi mä itse asiassa katsoin, että kaikki mun saatteet tärkeät storit on jo mennyt. Että mä vaan katsoin sellaisia, niin kuin, mitkä oikeastaan onkaasti kiinnosta. Kun mä voisin siis käyttää tämän ajan lukemiseen. Vaikka se on lyhyt aika. Mutta lyhytkin aika lasketaan. Siis ihan oikeesti, miten mä koko ajan jumitun nykyään ton puhelimen kanssa? Tai se, mikä uusi juttu on, mutta voisin nyt oikeesti panostaa. Mut nyt mä luen. Luultavasti se ruoka tulee nyt sit täällä sekunnilla justiinsa, mutta testataan. Mä en ole ennenkin sanonut, että mulla on vähän vaikeuksia aina hallita sitä kirjamäärää, miten vaikkaa mukaan. Niin tämä torni on nyt sellainen, jonka otin 2,5 viikon reissulle mukaan. Lukemista hidasti se, että oltiin tosiaan kavereiden kanssa tuossa viikon verran mökillä. Siellä nyt ei ihan hirveästi ehtinyt lukea, kun halusi olla kavereiden kanssa.
Ja sitten on nämä etätyöt, jotka on tässä pikkasen hidastanut. Mutta käydään nyt nopeasti nämä läpi, kun mun pitää nyt sitten pakata nämä mun reppuun, että mä voin viedä nämä takaisin Helsinkiin. Tietenkin Harry Potter, jota on lukenut liian vähän siihen nähden, että meidän tämä maraton-osio alkaa olla lopussa. Tän saan luettua. Tää on kesken. Näistä molemmista loppuu kirjastosta laina-aika, niin ne pitää urakoida. Sitten kiinnostavia kirjastonkirjoja oli Armon vuosi ja tosi raskas reissu. Kumpaakaan en ehtinyt aloittaakaan, vaikka ne kävi mun mukana myös Hankasalmella. Sitten on 3 Tiina-kirjaa. Kivaa kesäkirjoja, mutta en ehtinyt lukea. Ajankohtainen kirja Angie Thomasin Mun vuoro, joka on myös tämän kevään yksi odotettuimpia kirjoja mulle. Ja sitten oli 5 prinsessapäiväkirjaa ja 2 lisäteosta. Näistä mä luin 5. Voin ette varmaan arvata, että minkä takia. Mut vitsi nää painaa. Mä yhtä huittais viedä näitä takaisin Helsinkiin, mut pakko on. Sano, että en olisi uskonut, että musta tulee ihminen, joka vaan se, että ihana päästä kotiin. Mut olipa jotenkin ihana päästä kotiin. Tai sit me oltiin 2,5 viikkoa reissussa. Ja mä vaan se, että wow, onpa täällä valosaa. Tää on myös yllättävän viileä. Vaikka siis täällä on 27 astetta, mut se tuntuu yllättävän viileältä. Nyt mä ajattelin syödä jäätelön. Ja tuolla sattuu olemaan sitten kokis myös kylmässä. Mä vähän kaluen ja sit mä alan pyykkäämään. Ai niin, mä voisin näyttää, mulla kävi siis täällä yksi ystävä kastelemassa kukkia, kiitoksia hänelle. Mutta mun tää yksi kasvi on alkanut diivailemaan. Mä en tiedä, mitä sille tapahtui. Siis hän on kaljuuntunut ihan täysin, ottakaa mä näytän. Sille, että mistä tämä voi johtua? Kaikki lehdet tuolla. Ja toi on aikaisemmin voinut tosi hyvin. Ja niinku mä en usko, että se nyt jotenkin liittyy tähän kasteluun. Tai siis kun sitä on kasteltu nyt kuitenkin ihan yhtä usein kuin mitä mä oon kastellut sitä normaalisti omituista. Mutta joo, päätetään tää lukuvlogi tähän. Tää oli nyt ehkä enemmän tällaista kesästä tunnelmointia, mutta sain mä nyt jonkun verran luettua tätä eteenpäin edelleenkin. Mä oon nyt noin puolessa välissä tätä kirjaa, niin tällä hetkellä tää vaikuttaa 3 tähden kirjalta. Ja toi Määmatkat, niin vaikuttaa tällä hetkellä 2 tähden kirjalta. Että sellaisia. Ehkä sitten seuraavaksi vuorossa jotain vähän mulle sopivampaa kirjoja. Mutta palataan niihin sitten myöhemmin. Jätä kommentti, kerro mitä kesäisiä juttuja sä oot tehnyt ja nautitko sä helteistä. Mä nautin. Vaikka vähän on hiessä ja välillä on vähän raskasta, mutta mä nautin lämmöstä. Se on mun kanta. Me nähdään seuraavassa videossa. Siihen asti moi moi!